Käyttöveden lämmittäminen vie noin 17% asumisen energiatarpeesta. Talousveden tuotanto kuluttaa paljon energiaa. Vesimaksuun sisältyy kylmän käyttöveden lisäksi tuottamamme jäteveden puhdistus sekä lämpimän käyttöveden lämmittäminen. Käyttövesijärjestelmiin perehtyneen yrityksen avustuksella asuinrakennuksen vedenkulutusta on mahdollista pienentää merkittävästi. Rakennuksen käyttövesijärjestelmän analysoinnilla selvitetään järjestelmän nykytila ja muutostarpeet. Selvityksen perusteella huolletaan ja uusitaan vesikalusteita. Samalla tehdään muita muutoksia järjestelmän paremman toimivuuden takaamiseksi. Lahdessa sijaitsevaan kohteeseen tehtiin rakennuksen käyttövesijärjestelmän analysointi ja vesikalusteiden vaihto. Toimenpiteet säästivät itsensä nopeasti takaisin vesi- ja lämmitysenergialaskuissa. Säästö voi olla jopa 5%.